mikä mainio keksintö onkaan maitojauhe. Mutta kun maku ratkaisee, on valinta oikea tuore maito. Aivan erityisesti hyvän maitosuklaan valmistuksessa. Siksi sinun on hyvä tietää, että Suomessa ja koko Pohjolassa valmistetaan vain yksi maitosuklaa tuoreesta maidosta. Se yksi ja ainoa on Fazerin sininen. Nyt tiedät, miksi paras on parasta. On kilpailussa jo kierros viimeinen, showdi viimeisenä on siellä 10. Mut johan alkaa sijoitukset vaihtua, kun showdi lemmänäytä Coco Popsia, oh yeah! Kellogg's Coco Pops on valmistettu riisinjyvistä ja kaakaosta, joka antaa maidolle herkullisen kaakaon maun. Niinpä meille kelpaa vai Coco Pops! Huomisesta haaveilet, niin tämän päivän onneasi tuskin havaitset. Joka hetki ihmiselle voi olla hetki sininen. Okei pojat, lähdetäänpä sitten liikkeelle. Kellogg's Rice Krispies on valmistettu kokonaisista riisinjyvistä. Raks! Box? Kenttikoira! Box! Oletko nähnyt boksia? Kellogg's Rice Krispies. Energiaa hauskaan päivään. Pia ja Anna ovat kaksoset. Kumpikin pitää kahvista. Ja kummatkin haluavat pitää hampaansa valkoisina pysyvästi. Heidän eronsa on se, että Annan hampaissa ei ole tummentumia, sillä Anna käyttää Aquafresh Natural Whitening -hammastahnaa. Aquafresh Natural Whitening toimii kahdella tavalla. Ensinnäkin se hajottaa tummentumat hellävaraisesti. Toiseksi se estää uusia tummentumia aiheuttavien kertymien muodostumisen. Aquafresh Natural Whitening ja hampaat myös pysyvät valkoisina.